tuolta tulee. Sitten tuu tuolta vaan. Se 10 minuuttia tulee. 2 plus 10, tuolta tulee 20 jälkeen äijä. Okei. Elikkä 14. Ops, numero 10, Eemeli Kulmala. 2 plus 10 minuuttia, näitä tappaus. Joukkueen täysin ylimmäiset.
numero 16. Leivi Lehtomaa. Karminut rannastus, Syy Osterman. Thank you.
joukkue täysin kuin. Keep the rest of the world.